Istu. Jallu istu. Tuumistat se vähän aikaa. Vähän pitempään ehkä niinku tarkentaa sitä. Joku sortaimo tulee konsulttiin. Emo on se. On. Tää on VR. Poikainen lähtee Kato, että se on tarkka. Se on joku Ei kyllä tätä zoomia, mutta tähän tarkentaa sen jälkeen, kun tätä painaa vähän. Niin, siinä on se automatiikka sitten siinä lopussa. Joo. Ai se on sinä, joka pidät tällaista ääntä. Mitä ihmettä, mistä kuuluu tommonen ääni? Tämähän oli lastenleikkiä. No tää oli yllättävää, että se oli näin helppo mulle. Mut sellaiset liivit, missä ois, et kahva selässä, niin ois se olisi helppo juttu. Meillä on Jepellä ne. Onko Aada uinut? Se on käynyt vaan semmoisessa vedessä, missä oli mulla niin puoleen väliin. Se ei oo uinut vaan sitä kahvaa. Kerro tätä. Voittaa.